kaukana. Ui perk! Mitä vittua varokaa? Kunnossa. Tää on täällä ihan. Tää on täällä torvissa. Nyt on kyllä maailman loppuksi säkin tuu tulos. No radio puukivuukin ei kuulu, jos joku ei tee jotain just nyt. Oot sä ihan sekasi. I need a few minutes to fix it. Y'all need to cover me. Vittu!